Omaan yritykseen tähtäävä Joona oli mukana Habitaare-projektissa, jossa tuotettiin design-huonekaluja. Hän kuvaa puuartesaania ammattilaiseksi, jonka käsissä puusta syntyy mitä vain. Joo, puuartesaani on yhtä kuin huonekalupuuseppä tai tekee puusta mitä vaan käytännössä. Esimerkiksi meidän luokalta nyt varmaan muutama lähtee ihan puusepän hommiin, mutta sitten jotkut pitää tätä ponnahduslautana sitten, että lähtee taikkiopiskelemaan tai pyrkii taikkiin tai jotain muuta tämmöistä. Ensimmäinen vuosi on aika paljon teoriaa ja piirustusopettelua ja tämmöistä ja sitten myöhemmin tulee käytäntö. Tai aika paljon alusta jo lähdetään, koska silloin on tehty silleen, että pyritään, että toisen ja kolmannen vuoden opiskelijat on työharjoittelussa ja että ykköset pääsee aina sitten salissa tekemään mahdollisimman paljon heti alusta, että tulee käytännön kokemusta, mutta siinä on myös sitten ohessa sitä teoriaa aika paljon. No, pidempi projekti, mikä on nyt ollut esillä, niin on tämä Habitaare tietenkin, että suunnittelijan kanssa yhteistyö. Me saatiin siihen aika nimekkäitä suunnittelijoita mukaan ja jokainen suunnittelija toi oman projektinsa ja sitten me valmistettiin protomalli siitä. Suunnittelijan puolelta oli ehkä helppo projekti lähteä mukaan, koska kustannukset pysyy matalana, koska oppilaitos tekee ja sitten oppilaat taas niin pääsee harjoittelemaan tämmöistä niin kuin kanssakäyntiä suunnittelijan kanssa, että on vähän tämmöistä asiakaslähtöistä työskentelyä. Sitten tietenkin suunnittelijoilla on aika villejä visioita, niin sitten niiden toteuttaminen saattaa olla vähän haasteellista, mutta siinä ollaan me mukana lähinnä niin kuin teknisten ratkaisujen puolelta ja sitten tämän niin kuin valmistuksen näkökulmasta ja toteuttamasta tätä suunnittelijan visioa. Ja yhteenvetona voisi sanoa, että aika valaiseva projekti. Tai tälleen, hauskaa oli ja haasteellista. Haaveena on tietenkin, että olisi oma yritys, oma verstas ja sitä kautta sitten vähän niin kuin oman elämänsä herrana elää. Ja joskus ehkä jopa sitten vähän omia mallistoja ja huonekalumallistoja ja tämmöistä.